Tervetuloa Suomen sijoittajakannassa jälleen uuden sijoituskästijakson pariin. Tällä puolella studiota tuttuun tapaan meikäläinen eli Kevin Van Dessel. Tervetuloa munkin puolesta tällä puolella. Zoomia tästä studioa Teemu Liila. Tänään jauhettiin Mikko Sjögrenin kanssa omasta taloudesta siitä, miten susta voi tulla varakas ja siitä, että miten rikas. Miten sä et ehkä ikinä saa eläkettä. Eli hyvillä viboilla lähdettiin tähän jaksoon. Kyllä, kyllä. Mutta hei, ennen sitä, niin edelleen meidän sijoituskilpailu on käynnissä. Siellä on tiukkaa vääntöä, kärkipaikka on muuttunut. Iso kiitos sijoittaja.fi ja Suomen osakesäästäjät, ketkä on mukaan mahdollistamassa tätä hommaa. Niin loistavaa. Joo, suuret kiitokset. Ja hei, tämä jakso on tehty kaupallisessa yhteistyössä Sorterin kanssa. Ja mulla on ilo toivottaa sijoituskästin studioon tai ehkä nyt Zoomiin Mikko Sjögren, Varapuun perustaja ja rahataidon valmentaja. Tervetuloa. Kiitoksia ja oikein paljon kiitoksia kutsusta. Jes, hei, tervetuloa munkin puolesta Mikko. Näin ihan alkuun, niin kerro pikkasen omia taustoja ja mitä sä oikein siellä Varapuulla duunailet. Joo, tämä on lempiaihe, niin tässä menee yleensä koko 3 varttia, mutta koitetaan ottaa sellainen vähän lyhyemmin tällä kertaa. Eli mun tausta on se, että isoisä on aikanaan perustanut yrityksen ja isä on sitä jatkanut ja mulle on koko nuoruus kerrottu sitä tarinaa, että kun aikanaan valmistuu autoinsinööriksi, niin pääsee sitä perheyritystä jatkaa. Ja ollessani 12, niin vanhemmat päätti myydä sen firman pois ja tämmöinen ensimmäinen itse diagnosoitu tai diagnosoimaton burnoutti oli käsillä, kun tuli ensimmäisenä mieleen, että mä en kelpaa ja riitä tuohon hommaan, mutta kyse ei ollut ollenkaan siitä, mutta siltä se pienenä näytti. No, hyvä puoli sitä firman myynnistä oli se, että kun vanhemmat ja isovanhemmat oli vähän lahjoittanut sen firman osakkeita, niin siitä jäi sellainen pieni pesämuna, mitä sitä ruvettiin sijoittaa. Ja 90-luvun alku ei ollut ihan paras aika eikä paikka pörssissä Helsingissä aloittaa sijoittamista. Lopputulos oli se, että noin 1/2 sijoitetuista rahoista hävittiin ja 90-luvun puolivälissä 94-95 isä rupesi puhumaan sitä, että nyt kun toi oma nimmari kelpaa pankin papereihin, niin pitäisikö ruveta itse vähän ottaa selvää tuosta, kun ei tämä mennyt ihan niin kuin Strömsössä tämä homma. Ja sieltä se kiinnostus sitten sijoittamiseen heräsi ja kävin kaikkien pankkien, vakuutusyhtiöiden, sijoituspalveluyritysten tapahtumat katsomassa läpi ja parasta antia oli pullakahvit. En ymmärtänyt sanaakaan, mitä ne siellä puhu, sellaista finanssijargonia ja sieltä sitten kirjaston ja kirjakaupan kautta lukeen kirjallisuutta ja vähän kerrassaan selvittää niitä termejä. Ja kun ne kaikki 5 silloin suomen kielellä kirjoitettua kirjaa oli luettu, niin täytyi siirtyä englanninkielisiin kirjoihin ja sitä kautta päädyin sitten maailmalle erilaisiin seminaareihin, tilaisuuksiin, tapahtumiin katteleen, että mitä siellä kokeneemmat konkarit viisastelee. Ja kun yksi rivitaloasunnon verran oli käytetty rahaa valmentautumiseen, niin vähän kerrassaan rupesi toi osumatarkkuus paraneen. Ja se, mitä sitten finanssikriisistä selvittiin jo kuiviin jaloin ja koronakriisistäkin on toistaiseksi selvitty ihan kuiviin jaloin. Ja olin 2000-2007 välin finanssialalla töissäkin myymässä erilaisia sijoitussäästöeläkevakuutus- varainhoitotuotteita plus tuomassa vuokraturvan kanssa silloin markkinoille tätä sijoitusasuntojen ostotoimeksiantopalvelua, mutta siinä kohtaa sitten 2007 tultiin kollegan kanssa siihen tulokseen, että näitä asioita pitäisi opettaa näille ihmisille eikä koittaa myydä niille hyvää sijoitustuotetta, koska heti kun selkänsä kääntyy, niin ne ihmiset tekee mitä ihmeellisempiä temppuja niillä sijoituksillaan. Ja silloin päädyttiin sitten siihen, että perustetaan tämä valmennusyhtiö Varapuu, mikä niin kuin nimikin sanoo, me ollaan valmennusyhtiö, eli meillä ei ole mitään sijoitustuotteita eikä sijoituspalveluita myytävän. Eli ainoa mitä me tehdään, niin koitetaan opettaa ihmisiä taitavammaksi rahan kanssa ja tekee rahaa sijoittamalla. Ja tämän 15 vuoden aikana niin noin 15 000 ihmistä on mennyt meidän valmennusten läpitte ja mielenkiintoisia tarinoita on nähty. Joku on ostanut ensimmäisen sijoitusasunnon, joku on ostanut purjeveneen, joku on maksanut itsensä pikavippisuosta ja sitten löytyy toisesta ääripäästä ihmisiä, jotka on ostanut 10 tai 100 sijoitusasuntoja tai perustanut liiketoimintaa esimerkiksi asuntosijoittamisen. No niin, okay. Eli just mitä sanoit, että
finanssijargonia sullekin oli jossain kohtaa vielä tuntematonta, ei ole onneksi enää, niin nyt te otatte sitten muitakin tällä toiminnalla pääsee eroon siitä vaikeasta finanssijargoniasta ja yksinkertaisen kautta lähdette opettaa. Joo, se on se, kun on itse yksinkertainen kaveri, niin täytyy olla riittävän yksinkertaisia malleja. Ja mun siis lapsuuden haava ja ammatti ei ollut valmentaminen, mutta tämä on oikeastaan nykyään niin kuin parasta, mitä voi housut jalassa tehdä. Ja joo. Jos mietitte, että mitä teen ilman housuja, niin syö jäätelöä. Kiitos kysymästä. Mutta siis se pointti on niin kuin siinä, että me silloin jo mietittiin, kun niitä 5-6 suomenkielistä kirjaa luettiin, että minkä takia tätä ei niin kuin kukaan opeta Suomessa suomen kielellä. Ja silloin vielä nosteltiin 2000-luvun alussa ja 90-luvun lopussa olkapäitä, että no ehkä sitä joskus joku tekee, ja ei me vielä siinä vaiheessakaan ajateltu, että se oltaisi me, mutta täytyy sanoa, että ilolla pistää merkille, että viimeisen 5 vuoden aikana rahasta ja sijoituksista puhuminen on niin kuin kasvanut räjähdysmäisesti, että on kaiken näköisiä sosiaalisen median tilejä, joissa aiheesta puhutaan, ja hyvä niin. Vähän niin kuin Teemu ja minä sijoituskästin kanssa. Yritetään ainakin, että joku kuuntelisi tätä ja saisi täältä jotain kyllä järkevää informaatiota ja kannustettaisiin samalla porukkaa sijoittamisen pariin. Joo, se on tavoitteena. Sulla on nyt siis ollut selkeästi vahva tausta, että sä oot nähnyt, miten sijoitetaan, miten sekä instigat sijoittaa, mutta myös vapaa niin kuin yksityishenkilöt, ja tätä kautta oot varmaan päässyt sit oppimaan, että miten sitä niin kuin varallisuutta tienataan. Niin sä oot puhunut jossain sun valmennuksissakin tämmöisestä vaurastumisen kaavasta, kuulostaa aika hienolta, miten siis kuka tahansa voi vaurastua, niin haluatko vähän avata meille, että mikä on vaurastumisen kaava? Joo. Vaurastumiseen ensinnäkin tarvitaan 3 asiaa. Siihen tarvitaan aikaa, rahaa ja korkoa korolle kasvua. Aika meiltä kuluu joka tapauksessa, ja mitä aikaisemmin tämän niin kuin asian oivaltaa, niin sen vähemmän tarvii rahaa ja sen vähemmän tarvii sitä korkoa korolle kasvua. Ja siinä mielessä niin kuin aika on sijoittajan paras kaveri, mutta jostain sitä rahaa täytyy kuitenkin sivuun laittaa ja sijoittaa, altistaa sille riskille, että sille sitä korkoa korolle kasvua saadaan. Ja tämä varsinainen vaurastumisen kaava on siis se, että aikaan saa ylijäämäinen talous ja sijoita se erotus korkoa korolle -periaatteella niin kauan, kunnes elät unelmiesi elämää. Ja tässä tietysti kaava on yksinkertainen, mutta siinä on aika monta asiaa, mitkä siinä täytyy ottaa huomioon. Ensinnäkin se oma talous täytyy peukaloida siihen asentoon, että ihan kaikkia rahoja ei voi käyttää, eikä varsinkaan enempää kuin mitä tienaa. Ja tätä on kyllä kysynyt itse asiassa varmaan tähän mennessä ainakin 10 000 ihmiseltä meidän tapahtumissa, että tuleeko jollekin yllätyksenä, että et voi kuluttaa enemmän kuin tienaa, ja kellekään ei vaikuta tulevan. Mutta jostain syystä, kun me katsotaan tilastoja, niin Suomessa ja Euroopassa ihmiset kuitenkin kuluttaa enemmän kuin ne tienaa, ja se tapahtuu vahingossa luottokortilla ja muilla tämmöisillä finanssisektorin kätevillä vimpaimilla ja osamaksusysteemeillä, mutta pointti on siinä, että vähän vähemmän pitäisi kuluttaa kuin mitä tienaa, ja se erotus laittaa sivuun ja sijoittaa. Ja totta kai sitten, jos me puhutaan, että niin kauan kunnes elät unelmiesi elämää, niin sitten pitäisi niin kuin itselleen määritellä se, että minkälaista se unelmien elämä on. Ja toisaalta me tarvitaan se meidän tavoite, että minne me ollaan menossa, ja sen lisäksi me tarvitaan tietysti toiseen päähän se meidän nykytila, eli tarvii tuntea ne omat numerot, koska hirveän moni ihminen hoitaa omaa talouttaan arvaamalla, ja Excelissä on semmoinen huono puoli, ja matematiikassa, että jos matemaattiseen laskukaavaan arvaa numeroita, niin se arvaa sulle lopputuloksen. Niin kuin ihmiset mieluummin niin kuin kuvittelee sen oman taloustilanteensa jonkunlaiseksi kuin se, että ne istus varttiksi tiliotteen ääreen ja katsoisi, että mistä sitä rahaa tuli ja minnekä sitä meni. No niin. Simppeli ja helppo kaava ja kaikki toteuttaa, niin minkä takia mä nyt sitten, kun mä lähden tuosta omalle parkkikselle, niin miksi siinä ei ole pelkkiä Lamboja ja mitä Ferrari pihassa? Miksi kaikki ei voi olla varakkaita nyt sitten, Mikko? No, siinä tietysti ohjeet on yksinkertaisia, niin kuin ohjeiden antajakin, mutta niiden noudattaminen on toki ihan varsin työlästä kyllä, ja vaatii pitkäjänteisyyttä. Ja tässä oikeastaan on niin kuin semmoinen juttu, että me tiedetään, mitä meidän pitäisi tehdä, mutta me ei saada niin kuin
tehtyä niitä asioita, mitä me tiedetään, että meidän pitäisi tehdä. Ja se johtuu siitä, että meillä kaikilla on tämmöinen asia kuin rahatarina. Eli me on jo 7 ikävuoteen mennessä opittu, että minkälainen konsepti raha on. Sillä tavalla, että me on katteltu siinä lapsuuden kodissa ympärille ja niitä ihmisiä, joita siinä meidän arjessa on pyörinyt, mummot, vaarit ja perhetutut. Ja tehty siitä jonkunlaiset johtopäätökset itse omissa päissä pähkäilty, että miten tämä homma toimii. Ja siihen on sitten lisätty matkan varrella meidän omat kokemukset sen rahan kanssa. Ja me on opittu väärin ja yhdistelty väärin asioita, ja se hankaluus tässä on se, että se alitajunta tai rahatarina asuu meidän alitajunnassa, eli me ei olla tietoisesti, niin kuin, me ei tiedetä, mitä me sen rahan kanssa tehdään. Me toimitaan tavallaan automaattiohjauksella. Ja se, että et, niin kuin, se, mitä me valmennuksissa tehdään, on se, että niin kuin, jos saadaan ihminen pysähtyyn vartiksi tai tunniksi tai kokonaiseksi viikonlopuksi tämän niin kuin rahatarinansa, oman rahan käyttämisensä äärelle, niin silloin ne ihmiset tulee tietoiseksi siitä, niin silloin ne pystyy tekemään parempia valintoja siellä arjessa ja huomaa, että mitä kaikkea hullua me sen rahan kanssa tehdään. Ja tässä on niin kuin, no siis perinteisesti on ajateltu niin, että raha-asiat on järkipeli, mutta käytäntö osoittaa, että toi tunnepuoli sotkee meillä tämän rahan käytön, että tiedetään, että pitäisi pudottaa painoa, mutta kun tekee mieli suklaata ja kun järki ja tunteet laitetaan vastakkain, niin se on kyllä ne tunteet, jotka vie. Ja sitten toisaalta niin taloustieteilijät ei tykkää tästä hypoteesista ollenkaan, koska ne ei tiedä, että mihinkä sarakkeeseen Excelissä ne tämän tunteen laittaisi ja millä tavalla. Toi on kyllä hankala, ihan hankala. Tämä on kyllä ihan totta, että talous on niin eksaktia tiedettä ja tavallaan siihen talouteen kuuluu sekä makrotalous ja osakkeet sun muut, mistä teemoin minä puhutaan, mutta myös tämmöinen henkilökohtainen taloudenhoito, että onhan sekin aika simppeli, että mikä sun palkka on paljon sille, minne sä palkan tunget, mitkä sun menot on, että se on tosi yksinkertainen prosessi ja mitä mä oon ainakin huomannut, koska tavallaan on tullut vastaan paljon tämmöisiä vähän niin kuin rahatarinoita ehkä omasta lähipiiristä, ja niin kun sitä enemmän on oppinut rahasta ja taloudesta, niin sitä analyyttisemman otteen siihen on saanut, ja sitä vähemmän tavallaan se tunne ja semmoinen niin kun asia, mitä sä et ymmärrä, niin on siinä mukana, ja sen takia tämmöinen niin kun keskustelu taloudesta on ihan hemmetin tärkeää, koska tavallaan se ottaa sen tunteen, juuri näin. Se antaa tunteelle pienemmän roolin, ainakin mitä mä oon niin kun omassa toiminnassa huomannut. Kyllä. Kyllä, ja tämä se tavallaan niin kuin haaste siinä onkin, että kun näin niin kuin perinteisesti Suomessa ja muuallakaan, niin rahasta ei niin kauheasti puhuta. Et niin kuin ajatellaan, että rahan käyttö opitaan samalla, kun opitaan kävelee, ja sitten jos se rahan kanssa jotenkin asiat menee vinoon, niin sitten on niin kuin täysin kelvoton kansalainen. Että esimerkiksi niin kuin Amerikassahan ei pidetä yrittäjää vielä oikein yrittäjänä, jos ei se ole ensin tehnyt 3 konkurssia. Et sen jälkeen vasta ruvetaan uskoa, että nyt se osaa tämän pelin, mutta täällä on niin kuin, Suomessa on vähän niin kuin kerrasta poikki, että teet yhden, niin sen jälkeen on kelvoton ja pahimmassa tapauksessa saa vielä liiketoimintakieltoa päälle. Kyllä, se on nimenomaan jännä, että kuinka paljon se oikeasti vaikuttaa, että puhutaan ja vaikka jokainen ymmärtää sen, että sä et voi kuluttaa enemmän kuin tienaat, niin se vaatii sen, että siitä puhutaan uudestaan ja uudestaan, että se menee tekoihin asti. Et mä katsoin jonkun, se oli tosi hyvä klippi teiltä Varapuu YouTubesta muistaakseni, oli sellainen niin kuin rahatarina henkilöstä, joka oli ollut, oliko jopa ihan velkakierteessä asti, niin kuin hän oli käynyt teidän valmennukseen, niin kuin tavallaan puhunut nämä asiat läpi, käynyt enemmän keskustelua, niin ymmärsi, että se ei ole niin vaikeaa, sitten kun ne oikeasti konkreettisesti miettii läpi, katsoo sen oman taloudellisen tilanteen, niin hänkin pystyi säästämään, pystyi vaurastumaan. Että vaikka se ajatus olisi ollut siellä, että ei mulla ole mitään ylimääräistä, että nämä muut, kello on paljon rahaa, ne on saavuttanut jotain, ne saa 10 000 kuussa, niin niillä on rahaa, mulla ei ole mitään, mutta sitten oikeasti ymmärretään, että sillä omalla taloudenhoidolla on niin iso merkitys, että niin kuin hänkin pystyi sitten sieltä vaurastumaan pikkuhiljaa. Joo, tämmöinen samanlainen havainto mekin tehtiin silloin aikanaan, kun valmennushommaa aloitettiin, niin me ajateltiin, että me valmennetaan ensin sijoittamista. Ihmiset ei saanut tuloksia, me todettiin, että okei, sen sijaan meidän täytyykin valmentaa sitä sijoittajaa, sitä ihmistä, joka tekee niitä sijoituspäätöksiä, että jos siellä on ristiriitaisia tunteita, ristiriitaista informaatioa, pelkoa, häpeitä, jotain muuta, niin ihmiset ei saa tehtyä yhtään mitään. Ne on tämmöistä niin kuin tekemistä estäviä tunteita. Ja kun käytiin niiden sijoittajien kanssa tämä asia läpi, että purettiin niitä ajatusmalleja ja tunteita sieltä pois, niin sen jälkeen ihmiset rupesivat sanoa, että okei, nyt mä ymmärrän täysin, mistä sijoittamisessa
on kyse ja mä rupean sijoittaa heti, kun mulla on rahaa. Ja todettiin, että jos on niin kuin opiskelijasta eläkeläisestä parisataa tuhatta tienaavaan toimitusjohtajaan siinä niin kuin yleisössä, että jos ei kellään ole rahaa sijoittaa, niin meidän täytyy ottaa yksi askel vielä taaksepäin ja katsoa, että mitä ne ihmiset kuukausittain sen rahan kanssa tekee ja missä järjestyksessä. Ja havaittiin kyllä hyvin äkkiä, että ei niin isoa palkkaa olekaan, etteikö sitä saa kulutettua. Ja itse asiassa tuossa The Millionaire Next Door -kirjassa, mikä on siis filosofian tohtorit Stanley ja Danko, niiden piti haastatella 500 jenkki monimiljonääriä. Ne ei meinannut löytää niitä mistään, koska ne ulkoiset ominaisuudet, millä ne niitä etsi, kalleimmat jachtklubit ja golfklubit ja hienoimmat kartanot ja kalleimmat urheiluautot ja merkkivaatteet ja Rolexit ja muut, niin ne oli paljon tienaavia ja paljon kuluttavia ihmisiä, ei välttämättä edes vaurastuvia. Osa toki oli vaurastuvia, mutta kaikki oli edes vaurastuvia. Ja loppujen lopuksi, kun ne löysi nämä 500 monimiljonääriä, mikä on siis 56-vuotias perheellinen mies noin keskimäärin, asuu ihan OK-alueella, OK-omakotitalossa, ajaa 3-5 vuotta vanhalla käytetyllä autolla, ei ole ikinä käyttänyt yli $200 vaateostoksia, ellei ollut tyttären häät tai joku tämmöinen syy. Sieltä nousi niin kuin mielenkiintoisia havaintoja esiin, esimerkiksi se, että tämä niin kuin koulumaailma aiheuttaa parempaa niin kuin ansaintapotentiaalia koulutuksen myötä, mutta se aiheuttaa se parempi tulotaso, niin aiheuttaa isompaa kulutusta, ei vaurastumista, kun sitten taas yrittäjyys aiheuttaa vaurastumista siitä syystä, että ne ihmiset oppii toimiin sen rahan kanssa, että jotta sä saat sen firman pärjää ja pysyy pystyssä, niin sun täytyy katsoa niitä numeroita. Ja sitten tämä logiikka, se, että millä tavalla raha toimii ja millä sä itse toimit sen rahan kanssa, että kun se siirretään siitä bisneksestä sinne omaan henkilökohtaiseen talouteen, niin sen firman ei tarvitse tuottaa mitään kauhean älyttömiäkään, kun se yksilö rupeaa siellä taustalla vaurastumaan. Toi on tosi mielenkiintoista. Mä oon käynyt paljon esimerkiksi TikTokissa vääntöä ihmisten kanssa, kun sijoituskästi me postataan paljon TikTokia, kannattaa muuten seuraamme TikTokissa. Niin siellä usein puhutaan siitä, että meillä oli, olisiko ollut Yeti oli meidän vieraana, siitä laitettiin pari klippiä TikTokiin ja sitten puhuttiin siitä, että miten se on ihan normaalia, että sun menot kasvaa sun tulojen mukana ja sitten mä oon sitten paljon vääntänyt, että joo, mutta silloin tavallaan ei tapahdu vaurastumista, silloin tapahtuu ihminen, kello on korkea kassavirta ja liikaa turhaa krääsää, mutta se on ihan eri asia kuin vaurastuminen ja se lopputulos on eri asia kuin vaurastuminen myös tämmöisen niin kuin henkisen puolen kautta. Se ei tuo sitä taloudellista turvaa välttämättä. Niin, ja sitten toisaalta niin taas siis kyllähän sinä elämän laatu levenee ja elämästä tulee varmasti mukavampaa, mutta niin kuin se, että onko se sama asia kuin vaurastuminen, niin ei välttämättä. Ne niin kuin isot talot ja Ferrarit ja isot veneet, niin ne aiheuttaa meille myöskin lisää kuluja ja sitten jos sattuu sillä tulopuolella jotain, niin ne kulut syö meidät elävältä hyvin äkkiä. Kyllä. Ja sä oot puhunut tuosta Millionaire Next Door -kirjasta, ja sä oot puhunut, että siinä on tämmöinen sekä että ja joko tai ajattelu, ja nämä miljonäärit käyttää tämmöistä sekä että ajattelua, niin haluatko sä vähän nyt avata, että mitä tämä tarkoittaa, ja miten meidän kuuntelijat voi olla sekä että ajattelijoita, eikä joko tai ajattelijoita? Joo, se pohja siellä on siinä, että niin kun, siis hirmu monesti ihmiset päätyy ajattelemaan, että niiden täytyy valita, että jos on vaihtoehtoja, siis ensinnäkin vaihtoehtoja pitäisi olla kolme tai enemmän, kun yleensä ihmisillä on vain niin kaksi vaihtoehtoa ja sitten ne valitsee niistä joko tai. Et jotta sä pystyt oikeasti valitteen vaihtoehdoista, niin niitä pitäisi olla kolme tai enemmän. Ja se, mikä oli tässä samassa tutkimuksessa, Millionaire Next Door, se on siis 700 sivua se kirja, joka on tiivistelmä siitä niiden tutkimuksesta. Että veikkaan, että tästä varsinaista tutkimusta ei lue kyllä Erkkikään, mutta se pointti on tässä siis se, että jos sulta kysytään, että otatko kahvia vai teetä, niin normaalisti ihmiset miettii, että no nyt täytyy jompikumpi valita. Niin se, että seuraavan kerran, kun joku kysyy sulta tällaista joko tai kysymystä, niin ota molemmat. Ota sekä kahvia että teetä, niin sillä saa enemmän. Tai jos joku kysyy, että otatko kahvin kanssa suolasta vai makeeta, niin ota molemmat. Sulla saa enemmän. Kyllä. Niin, se on sen verran harvinaistakin vielä, että se tarjoajakin menee hämilleen. Ja se, vaikka sillekin olisi sanonut, että saa antaa vain jomman kumman. Niin. Kyllä. Mut tavallaan toi toimii niinku tolla tasolla, mutta nythän sä menet kauppaan ja otaks mä nyt
tämän kahvipaketin vai teepaketin? No mä otan molemmat. No nyt sun menot kasvaa. Tavallaan miten sä voit hyödyntää tätä, että sä voit vaurastua? Onko sillä jotain esimerkkejä sit siihen liittyen? No siis tässä on siis niin kuin oikeakin tausta pohjalla. Tämä tulee ehkä enemmän tämmöisessä kysymyksessä vastaan, kun ihmiset, hirmu monet ihmiset miettii, niillä on tällainen niin kuin paradoksi, että ne on mieluummin onnellisia kuin rikkaita. Ja kysymys kuuluu, että mitenkä nämä sulkee toisensa pois, että miksi ei voi olla rikas ja onnellinen. Tämä on vähän samanlainen juttu, että kun sulta kysyttäisiin, että valitte käsi tai jalka, sillä että no riippuu siitä, että oletko se menossa pelaamaan lentopalloa vai jalkapalloa tai niin kuin liikkumassa paikasta toiseen tai sanomassa kaverille päivää, niin ne on tavallaan niin kuin eri tarkoitusta varten ja tavallaan kätevää, että ne on molemmat. Niin se, että niin kuin hirmu moni ihminen niin kuin sulkee vaihtoehtoja pois sen takia, että ne suostuu tähän joko tai ajatteluun. Eli ei pidä niin kuin vaan tyytyä. Niin. Niin, me siis Kevinin kanssa puhuttiin ennen tätä jaksoa siitä, että mitä sä Kevin sanoit, että usein ihmiset kokee myös niin kuin rikkaat huijareiksi tavallaan, että liittyykö tämäkin vähän siihen, että niin kuin on tällainen jotenkin negatiivinen sävy siinä, kun puhutaan rikkaista, puhutaan vauraista ihmisistä, että ne ei ole ihan puhtain paperein hommannut ehkä sitä varallisuutta, jos tämä ajatus piilee siellä taustalla myös. No varmasti piilee ja sanotaan, että kyllähän tässä niin kuin jos nyt vaikka niin kuin mietitään esimerkiksi YEL-uudistusta, niin kyllähän tässä niin kuin jotenkin noita keskustelufoorumeita kun lukee, niin jotenkin se yrittäjä on niin kuin repimässä kaikkien muiden selkänahasta sitä rahaa pois ja sille yrittäjän riskille ei niin kuin lasketa mitään, että kaveri työllistää useamman ihmisen ja sillekin pitäisi jäädä jotain siitä välistä ja siis sille riskinotolle maksaa jotain ekstraa, mutta siis kyllä tästähän joku pankki tässä muutama vuosi sitten teki tutkimuksen, että mitkä on niin kuin suomalaisten mielestä soveliaita ja mahdollisia tapoja vaurastua, niin lottovoitto, rikkaisiin naimisiin meneminen, taisi olla perinnön saaminenkin ja sillain niin kuin, että yrittäjyys ja sijoittaminen oli molemmat jossain niin kuin ihan niin kuin pohjasakkaa. Niin, ei tykätä niin kuin näistä ihmisistä. No, toi on vähän surullista. No on kyllä, ja siinä mielessä niin kyllä tässä on itse kullakin niin aika paljon vielä sarkaa kynnettävänä, että tästä sijoittamisesta tulisi sellainen niin kuin luontainen osa ihmisten elämää. Mutta tuossa taustalla on tärkeä asia tavallaan pitää ymmärtää se, että talous on plussummapeli. Se, että joku ihminen vaurastuu, niin se ei ole silleen, että taloudessa on niin kuin 5 rahaa. Jos mä saan yhden rahan, niin se on joltain pois, vaan se on plussummapeli, ja jos mä vaikka rikastun, niin mä totnek luon rahaa siihen systeemiin sekä muille ihmisille että valtion tasolla ja organisaatioille. Ja kun ihminen tekee rahaa, niin sen on pakko myös luoda aika paljon arvoa ympärille. Kyllä, juuri näin. Ja sitten jos sä yhdellä rahalla 5 päätät kuluttaa, niin siinä sitten joku paikallinen kahvila tai ravintola tekee rahaa ja pystyy maksamaan työntekijöille palkkaa ja tuottajille raaka-aineista ja toisaalta jos yhdellä rahalla ostat sijoitusasunnon, niin sä mahdollistat, että joku se ravintolan työntekijöistä vaikka pääsee asuun siihen, jos ei sillä niin kuin omat niin kuin kynnet riitä siihen, että se pääsisi omistusasuntoon kiinni, niin se, että kyllä se niin kuin mahdollistaa aika paljon sitä niin kuin siihen ympäristöönkin se, että ei se, tässä on vähän ehkä niin kuin, ihmiset on ehkä opiskellut liikaa akuankasta näitä juttuja, ne mieltää niin kuin kaikki rikkaat sillä tavalla, että se on niin kuin roopeankala on rahasäiliö, se kylpee siitä ja siitä ei ole kellekään mitään hyötyä. Kyllä, ja nimenomaan mäkin olen ihmetellyt, että kun yrittäjistä puhutaan useasti myös negatiivisesti, että kun he niin kuin mä oon käsittänyt itse ainakin sen niin, että he luovat nimenomaan hyvää paljon. He luovat työpaikkoja ja he maksaa sitä muiden palkkaa. Ja sitten sama, että aina katsotaan, että kuka maksaa korkeammalla. Katsotaan nimenomaan, että kuka ansaitsee eniten, että me voidaan hyljäksiä niitä. Mutta kuka katsoo, että kuka maksoi eniten veroja, että niinku hurrataan näille kavereille. Et mun mielestä se on tosi niinku outo ajatusmalli, että jengi, ketkä maksaa eniten veroja ja eniten hyvää niinku täällä, niin ne on sitten siellä niinku ketä niin kuin mollataan eniten. Kyllä. Ja tässä on nyt tietysti siinä mielessä ajankohtainen, että kun tällä viikolla on toi Nordic Business Forumi,
tapahtuma myöskin, niin Nordic Business Forumin sivulta löytyy kanssa aika hyvä. Se on joskus Hapen kanssa sitä käyty sitä mallia läpi. Se on joku sähköposti, mikä on aikanaan kiertänyt, mutta on tämmöinen tarina 10 kaverista, jotka menee baariin. Ja ne päättää tänne jakaa sen laskun niin kuin tulojen mukaan. Ja lopputulos on se, että ne ensimmäinen 7 kaveria ei maksa siitä olutkierroksesta yhtään mitään, ja se eniten tienaava maksaa siitä tyyliin niin kuin yli 80% pitkän matkaa, ja sitten ne, kun baari antaa niille alennusta, niin ne päättää tai rupeaa miettimään sitä, että mitenkä se 10 euron alennus 100 laskusta jaetaan, ja sitten sinne todetaan, että ei sitä voida jakaa tasan euroa kaikille, koska sitten niille ensimmäisille 5-6 maksettaisiin siitä oluen juomisesta, ja sitten kun päädytään siihen, että se jaetaan sen mukaan, että kuinka paljon on maksanut, ja kun sitä kympistä se 10. kaveri sai vissiin 9 euroa takaisin, ne muut suuttu ja veti sitä turpaa, se ei seuraavalla kerralla tullut, niin niiltä jäi niin kuin lasku maksamatta, kun ei kassa kestänyt. Kyllä, kyllä. Kuvaava esimerkki siitä. Tämähän on just tämä, että mitä niin kuin verojen nousu voi pahimmillaan, jos niin kuin kiristetään entisestään kovia veroja Suomessa, niin mitä voi niin kuin, kukaan ei halua enää yrittää ja muutetaan mieluummin naapurimaahan yrittää, niin se on vähän niin kuin, se ei aina toimi niin, että veroja nostamalla niin saadaan enemmän rahaa valtiolle. Ja tuohon vielä se maastapoistumisvero, että sitten kun tämä kaveri, kuka sai turpaa, niin päätti, että se meikkää sinne baariin, niin sitten ottaa siltä vielä 5 euroa siitä, että se meikkää sinne baariin. Niin ai, että kun on niin kuin valtion kilpailukyky korkealla. Reilu meininki. No. Odotetaan vaan, että se juna rupeaa tuossa Helsinki-Tallinnan välissä kulkee, niin mä luulen, että sen junan mukana menee aika paljon yrittäjiä kyllä vesistön toiselle puolelle, että siinä saattaakin käydä toisinpäin, että se onkin tämä Helsinki on kohta tämä Tallinnan pohjoinen nukkumalähiö. Kyllä. Kyllä. Ennen kuin sukelletaan tähän, että miten voi tehdä enemmän rahaa ja miten voi säästää enemmän rahaa, koska sehän on tämä niin kuin pihvi tässä jaksossa, niin mun mielestä on hyvä määrittää vielä, että jos tavoitellaan jotain asiaa, niin mikä se tavoite oikeasti on. Jos tavoitteena on vaurastua, olla varakas, niin miten sä määrität vaurastumisen rajan, milloin ihminen on sit varakas? No mun mielestä siihen ei ole mitään semmoista euromääräistä rajaa. Tiedän, että monet käyttää sitä, että niin kuin esimerkiksi 1 000 000 on hyvä raja, mutta siitäkin on niin kuin monta tulkintaa, että pitääkö se 1 000 000 olla talojen ja autojen ja kaikkien muiden lisäksi niin kuin tilillä tai jossain sijoituksessa, mistä sen saa niin kuin viikossa tilille vai mikä se määritelmä on. Et niin kuin ihmiset tarvii eri määrän rahaa elämiseen ja se, että mun mielestä se vauraus on niin kuin ennen kaikkea sitä, että sä oot itse tyytyväinen siihen taloustilanteeseen ja sulla on niin kuin riittävästi sitä, mitä sä niin kuin elämässä tavoittelet. Ja mun mielestä niin kuin taloudellinen vapaus on enemmänkin kuin sitä, että sä voit tehdä koska vaan, missä vaan, mitä vaan, niin kuin miten vaan, niin se on enemmän sitä, että kun sulle tulee kuukausittain rahaa, on se sitten sijoitusten tuottoa tai yrittäjyydestä tai palkkana tai vaikka tukina jostain, niin se, että sulla on täys vapaus valita, että mitä sä niillä euroilla teet. Ja se, että jos asumisen kustannukset on liian kalliit, niin sitten täytyy ehkä pysähtyä miettiä, että kuka sen asunnon on valinnut, tai että voiko sille asialle tehdä jotain. Ja tässä niin kuin meillä kaikilla ihmisillä on valinnan mahdollisuuksia, mutta niin kuin ennen kaikkea se, että me ollaan niin kuin se, no, vauraus tai vapaus tai turvallisuus, ne on kaikki tunteita, ja ne ei tule olosuhteista eikä mistään tilillä olevasta euromäärästä. Mikään tietty rahasumma ei lähetä suhun turvallisuuden tai vapauden tunnetta, vaan se juttu toimii niin, että meillä on joku ajatus siitä ja se ajatus aiheuttaa meistä sen tunteen. Ja mä tiedän kavereita, jotka on tehnyt niin kuin 8-numeroisen exitin bisneksestä ja tuolla niin kuin etelässä, kun ne menee sillä isolla veneellä johonkin satamaan, niin ne katsoo, että ei vitsit sentään, että jollain on vielä kalliimpi vene kuin meillä, että ei tällä 5,5 miljoonan katiskalla, niin ei me jäädä tähän satamaan, että kun tuossa on tuollainen 7,5 miljoonaa, että mennään tuohon sivusatamaan, niin siellä me ollaan niin kuin isoin vene. Niin, kaikki on suhteellista. Missä kohtaa se, että aina jollain on metriä pidempi mersu, että ei me kai siitä niin kuin karkuun päästä millään, mutta se, niin kuin mun mielestä tässä pitäisi nimenomaan verrata itseensä eilisiä tuloksia tämän päivän tuloksiin ja se, että jossain kohtaa se,
se niin kuin, että saa ne omat itselle tärkeät jutut elämässä tehtyä, että mikä on niin kuin se, vaimoni käyttää tästä termiä, että what's your kind of fun, että niin kuin, että miten sä haluat elää, niin että kun sä saat sen maksettua kivasti, niin that's it. Kyllä. No, mennään sitten hei tuohon vaurastumiseen vähän, että miten me nyt voidaan, meidän pitää nostaa tuloja, että niin kuin vaurastuminen on tulojen ja menojen funktio ennen kaikkea, sun pitää tienata enemmän kuin sä kulutat, niin musta tuntuu, että aika iso osa on kuitenkin, niin kuin, en mä tiedä voiko näin suoraan sanoa, että niin kuin, huono niin kuin mielikuvitus, mutta ainakin niin kuin ihmiset ei ole ehkä jäänyt pohtimaan sitä asiaa, että miten niitä tulojakin saa oikeasti nostettua aika hyvin monella eri tapaa. Ja siitä ei puhuta tarpeeksi paljon. Puhutaan, niin, mitä voi säästää, mutta ei siitä, mitä voi tienaa. Mm. Kyllä, että kaikki saa sen niin kuin perusduuni ja ajattelee, että se on tässä. Mut Mikko, onko sulla jotain hyviä vinkkejä tähän, että miten nyt niin kuin ylipäätänsä tuloja saisi nostettua, että me päästäisiin tähän niin kuin säästämisen ja sijoittamisen kierteeseen? Joo, tämä on juuri se juttu, että säästämällä ei voi säästää itteensä ulos ongelmista ja se, että jos niin kuin kaikki on säästetty, niin sit se ainoa vaihtoehto on koittaa tehdä jostain lisää. Ja tämä on niin kuin semmoinen, siis tässä niin kuin monesti myöskin ihmiset ajattelee, että niillä ei ole mitään vaihtoehtoja, että ne käy jo 8-4 töissä ja sitten ne, niin kuin se tavallaan ajatus on se, että en mä osaa mitään eikä mistään ole mitään hyötyä, mutta siis niin kuin, maailma on tavallaan niin kuin mahdollisuuksia täynnä ja se, että niin kuin, se, että jos sanoo, että en mä osaa mitään eikä ole mitään mahdollisuuksia tehdä mitään, niin se pistää meidän aivot tavallaan niin kuin lepotilaa, ei jää muuta samalla lailla kuin telkkarissa ja se punainen standby-valo palaa, niin me ei nähdä niitä mahdollisuuksia. Se on sitten eri asia, että kaikki ei ole tietysti valmiita tekemään ekstraa, mutta niin kuin, jos on valmis tekemään ekstraa, niin mahdollisuuksia on. Siis tuolta niin kuin maailmalta löytyy niinkin kummallisia bisneksiä, että välillä niin kuin raapii korvantakuisia, että miten toi on niin kuin, siis niin kuin, että mitä ihmettä. Siis Saksassa on sellainen firma, joka vuokraa puutarhatonttuja. Siitä syystä, okay, että jos sä pidät puutarhajuhlat ja ne juhlat on ohitte, niin mitä sä teet niillä 50 puutarhatontulla sen jälkeen? Että niiden ostaminen ja vuokraaminen on sama hintaista, mutta sä pääset niistä tontuista eroon sen jälkeen. Pohjoisessa Suomessa on tämmöinen firma kuin Teddy Tours, joka siis on ilmeisesti Kehä Kolmosen sisällä kiireisille ja turhautuneille ihmisille, jotka ei itse kerkiä lomalle, niin sen uninallen Teddy Karhun voi lähettää Lappiin lomalle. Se istuu ensin Finnairin loungeissa ja sitten lentokapteenin polvella ja käy napapiirin sellillä munkkikahvilla, haski koira valjakko ajalulla ja lopuksi on vielä niin kuin joulupukin polvella siellä. Maksaa varmaan pikkusen enemmän kuin se, että ottaisit nallen kainaloon ja menisit itse kanssa. Niin se, että niin kuin bisnesmahdollisuuksia ja välillä tuntuu, että mitä älyttömämpi idea, niin sen paremmin toimii. Ja sitten meillä on niin kuin hyviä esimerkkejä tästä myöskin niin kuin tämmöiset kaverit kuin Koru Arska ja tämä nuori daami, joka rupesi äitinsä kanssa tekemään näitä keppihevosia vähän sillä tavalla, niin että kun neitä ei kaupasta saanut ja sitten selvisi vähän siihen kaveriporukkaan, nyt ne tekee 200 000 liikevaihtoa tekemällä keppihevosia. Niin, okei. Okay. Niin sanotaan, että siinä on moni mies ja hiaseyrittäjä raapii korvantakuisi, että miten saisi 200 000 aikaiseksi liikevaihtoa ja toiset veistelee keppihevosia. Niin. No joo, mutta sanoitko nyt, että kaikkien meidän kuuntelijoiden pitäisi nyt aloittaa joku sivu hustle? Onko se niinku tämä niinku pointti tässä nyt, että pitää miettiä joku, että sä käyt sen niinku 9-to-5 vaikka 9-to-5 palkkatöissä. Sitten sä menet himaan ja oot ihan kuollut ja sitten sun pitää yrittää tehdä vielä jotakin väkertää jotain keppihevosta sit puukolla siinä niin kuin väsyneellä sen jälkeen, vai onko tämä nyt tämä ainoa resepti? No siis se ei ole ainoa resepti, mutta sanotaan, että toinen mihin mä kannustan on opiskelu. Et niin kuin kannattaa opiskella siitä syystä, että harvemmin oppii huonommaksi. Silloin jos sä oot töissä jossain, niin silloin sä voit tavallaan jonkun muun rahoilla opiskella. Et jos sun ajatus on se, että sä aiot joskus perustaa vaikka kahvila, niin mene johonkin kahvilaan töihin. Opettele se homma siellä ja mieti, että miten sä teet sen paremmin ja sen jälkeen vasta lähdet. Niin kun, että se on niin kun aika hankala asetelma lähteä niin kun tyhjältä pöydältä ilman kokemusta kilpailemaan konkareitten kanssa. Mä oon niin kun monta kertaa nähnyt tän, että mennään niin kun alan firmaan töihin ja sitten katsotaan, että mikä siellä on tehty hyvin ja mikä siellä on tehty huonosti. Ja samalla kun ollaan töissä, niin mietitään, että miten sen voisi tehdä paremmin. Ja totta kai, jos sä luot sitä lisäarvoa sille liiketoiminnalle, missä sä olet töissä, niin se
palkan korotus toimii niin päin, että sä luot ensin lisää arvoa ja joku sen siellä huomaa ja maksaa sulle ekstraa, eikä niin päin, että käydään ensin kysyyn palkan korotusta ja jos sen saa, niin sitten voi ehkä venyä, että tekee vähän ekstraa. Mutta siis niin kuin, ei se tarvitsisi, siis niin kuin nykyään internet mahdollistaa kaiken näköistä, että jos sulla on joku hyvä rakas harrastus, mistä sä tiedät paljon, niin silloin todennäköisesti sillä pystyy luomaan arvoa niin, että neuvoo muita esimerkiksi siinä aiheessa. Tai se, että jos on, no siis monet niin kuin miettii tätä, että en mä halua kaupallistaa mun ihmissuhteita, ja sitten niillä on kuitenkin se joku serkkupoika, joka on sähkäri, ja ne soittaa sen aina hommiin ja koittaa niin lahjoa sen pullakahveella, ettei tarvitsisi maksaa, niin jos se toimii toisinpäin, niin miksei se toimisi toisinpäinkin. Kyllä, meillä on ollut muuten paljon keskustelua niin kuin aiheesta, että joku tietty ryhmä saa, ei nyt tarvitse nimeltä mainita, joku jostain työstä X saa vähemmän palkkaa kuin muusta, en mene siihen, että onko se eettisesti oikein, voi olla, että pitäisi saadakin korkeampia palkkoja, mutta nojataanko me sun mielestä keskusteluissa uutisissa liikaa siihen, että me jatkuvasti mietitään jonkun yhden niin kuin ansiotulojen määrää, vai pitäisikö meidän niin kuin pohtia sitä, että ja kannustaa ja valmentaa nimenomaan just siihen, että miten jokainen voi henkilökohtaisessa taloudessa tehdä lisää rahaa, lisää ansiota, koska mun mielestä tuossa tulee aina sellainen vähän niin kuin asennekin jo valmiiksi, että vain se yksi työ ja vain ne ansiotulot on se tapa, millä sä voit elää. Niin kuin viittasin siihen aiempaan pankin tekemään tutkimukseen, niin se sijoittaminen ja yrittäminen ei nouse niin kuin ihmisten mieleen. Ja se, että kun se ei ole tuloista kiinni, että niin kuin mitä asioita pystyy tekemään, vaan se on enemmän niistä valinnoista kiinni. Ja kyllä, tiedän tätä sanoessaan, että tuo on ihmisiä, jotka elää niin kuin 1000-1500 euron tuloilla, ja siellä mennään niin kuin tosi tarkalla sen rahan kanssa. Ja kyllä, siellä on vielä niin kuin mahdollisesti jälkikasvua hoidettavana, ja kiire ja stressi ja kaikki muut, mutta niin kuin, mä olen sitä mieltä, että sille omalle taloudelleen pystyy aina tekemään jotain niin kuin parannuksia. Ja se, että eihän niin kuin tämmöisessä tilanteessa, nyt, jos sä pystyt jollain tekemään 100 euroa tai 200 euroa kuukaudessa ekstraa sinne, niin se on niin kuin prosentuaalisesti aivan älyttömästi siihen päälle. Ja niin kuin, siinä mielessä se, että, niin kuin, että jos taas mennään sinne niin kuin säästämiseen, niin joo, se on, jos ei ole mistä säästää, niin se on niin kuin hankala juttu koittaa jostain säästää. Ja siinä mielessä niin se, että sille omalle taloudelleen pyrkisi tekemään jotain, ja se esimerkiksi se tapa, että sä laitat osan rahoista sivuun ja sijoitat, niin mä tiedän, meilläkin on yksi asiakas, joka aloitti sillä tavalla, että kun kaikki pakolliset menot oli maksettu, niin yksin huoltajana sanoi, että 4 euroa kuukaudessa hän laittoi sivuun ja sijoitti. Ja ajatteli, että tästä ei ole kyllä, niin kuin, tästä ei ole mitään järkeä, tästä ei ole mitään hyötyä. Mutta sanoi, että se paras anti on se, että hänen silloin nuori tyttärensä oppi tämän jutun, että niin kuin rahasta laitetaan osa sivuun ja sijoitetaan. Ja kaiken näköistä synttärilahja ja viikkoraha ja kaikista muista tämmöisistä ja myöhemmin kesätyörahoista, niin tämä nuori tytär, niin sillä oli joku 15-16 000 euron potti, kun se 18-19-vuotiaana muutti pois kotoa. Oho. Ja tämä yksinhuoltaja, jolla oli yhden hengen, muistaakseni siivousfirma, niin sillä oli silloin 10 vuotta myöhemmin, oliko sillä 12 henkeä töissä. Oho. Niin se, että se ajatus maailman muuttaminen, että vaikka se lähtee kuinka pienestä liikkeelle, niin se korkoo korolle kasvu kyllä toimii, mutta se vaatii kärsivällisyyttä, se ottaa sen verran aikaa, että moni jättää leikin kesken, ne ajattelee, että antaa olla teitä. Joo, mutta toi oli tosi hyvä pointti toi, että eihän periaatteessa niin kuin 4 euroa, tai jos ihminen on tilanteessa, että tuntuu, että ei saa yhtään ylimääräistä, niin onhan se mitä joku 216 euroa vuodessa, niin, tai 4 euroa viikossa, tai 4 euroa kuukaudessa on vielä vähän vähemmän, mutta kuitenkin, että kyllähän 100 euroa niin kuin on kiva puskuri, jos sulla ei ikinä ole ollut mitään, mutta ehkä se tärkeämpi juttu tässä on just se, että sä otat sen niin kuin oman aloitteen itse taloudesta, ja se mindsetti on se tavallaan, mikä tulee johtamaan sut sille tielle, että sä tulet kerryttämään paljon enemmän varallisuutta kuin mitä se 4 euroa kuukaudessa antaa ymmärtää, että sun pitäisi kerryttää.
Et nimenomaan se on niinku sieltä korvien välistä usein aika paljon enemmän kuin mistään muusta sit pidemmällä juoksulla. Kyllä. Ja tuo puskuri, minkä mainitsit, niin oliko peräti tänään, kunhan se on alkuviikosta ilmeisesti tullut, oliko Danske Bankin tutkimus, missä todettiin, että neljänneksellä suomalaisista ei ole minkäännäköistä puskuria olemassa. Ja oliko okay. se 40% ei säästöjen varassa pärjäisi kuukautta pidempään. Noho. Niin sanotaan, että jos ei toi käy ihmisillä yöunien päälle, niin mikä sitten? Mm, kyllä. Mutta toi oli tosi hyvä, tuossa tuli pari aika arvokasta vinkkiä, niin että miten tehdä sitten enemmän rahaa. Et yksi oli toi, että jos haluat palkan korotuksen, jos se palkkatyö on se juttu, ja sä et ehkä voi tehdä mitään sivuhustelee, niin se, että sä asennoidut siihen, että sä tuotat lisäarvoa, niin se asenne jo pelkästään niin näkyy. Ja sitten se lisäarvo kyllä varmasti aiheuttaa sen, että ellei nyt työnantaja ole niin kuin ihan hanurista, mutta silloinkin on mahdollista vaihtaa, tai sitten sä et ehkä ole todellisuudessa tuottanut sitä lisäarvoa. Mutta toinen hyvä, minkä sä sanoit, niin oli tämä, että jos sä oot intohimoinen jostain, niin kuin Teemu ja minä ollaan sijoittamisesta, niin ala puhua siitä, sulla on sosiaalinen media, sä voit kuitenkin kaikki scrollaa Instagramia aina iltaisin tai TikTokia. Sen sijaan, että sä katot muiden juttuja, niin laita omi juttuja sinne. Ja kun sä jaksat tehdä sitä, niin ehkä siitä tulee sun sivuhustille ja se tekee vähän ylimääräistä rahaa. Et sisällön tuotanto on mun mielestä yksi parhaimmista tavoista nykyään tehdä niin kuin vähän ekstra rahaa palkan lisänä, niin se kannattaa myös pitää mielessä tämmöisenä hyvänä sivuhustille vaihtoehtona. Ja mulle ja Kevinilläkin oli 0 seuraajaa joskus, kun mä oon kuullut joskus tätä, että no sulla, tai siis meille ei ole sanottu, mutta tämähän on yleinen juttu. Monelle sanotaan, että helppohan teidän, kun teillä on jo 100 000 seuraajaa tai jotain muuta, mutta siis meillä oli 0 seuraajaa ja Mikolla ja Varapuulla oli 0 seuraajaa joskus. Meillä oli 2 seuraajaa, molempia äidit. Ei no joo, sori, 2 se lähti. Kyllä. Jostain on aloitettava. Mutta sitten se toinen puoli. Niin, sitten kun aikansa asioita juttelee ja niitä tiivistää johonkin muotoon, niin sitten niistä saattaa syntyä vaikka kirjoja. No niin. Siis kirjanmyyntihän ei Suomessa ole mikään bisnes, ellei ole Hotakainen ja Kirjoita Räikkösestä, mutta sanotaan, että jos ei tässä nyt puhuta niin kuin vaurastumismenetelmänä, vaan enemmänkin se, että mistä saa sen ylimääräisen 50 tai 100 sen kuussa, niin sitten ollaan niin kuin oikealla jäljellä. Tai kirjoita iltaisin kirjaa. Niin, tai jonkun verkkokurssin tekeminen, niin nykyään melkein kännykkäkameralla pystyy tekemään hyvissä olosuhteissa niin verkkokurssia. Kyllä. Nyt kun me ollaan aika paljon palloteltu sitä, että miten saa tulo ylöspäin, niin miten saa sitten menoja alaspäin? Onko sulla jotain niin kuin top-tippejä tähän liittyen? No oikeastaan, siis mun mielestä säästäminen on aivan hanurista, koska se johtaa niin kuin kurjempaan elämään, muuta Bangladeshin peltikylään, aaltopeltikylään, jos niin kuin se kurjistelu kiinnostaa, mutta noin vakavasti ottaen, niin siis se, et tuntee ne omat numerot, että sä näet mihinkä se raha menee, koska niin kuin rahaa menee niin kuin yllättäviin paikkoihin, se että jos nyt vaikka niin kuin joka päivä ostaa jonkun iltapäivälehden ja kupillisen kahvia R-kioskista, niin se on yllättävän paljon kuukaudessa, mitä siihen menee. Ja mun puolesta siis jokainen saa tehdä omilla rahoillaan ihan mitä itse tykkää, mutta se, että kun sä niin kuin seuraat vaikka kuukauden kaksi, vaikka ruutuviholla tai Excelissä, tai edes katot sitä tiliotetta ja lompakkoa, että mitä siellä niin kuin tapahtuu, niin sä niin kuin rupeat huomaamaan sen, että okei, että näin välttämättä on oikeasti tärkeitä asioita, mihinkä tätä rahaa tulee käytettyä. Ja tähän on hyvä työkalu, siis Pareto-periaate, eli 80-20-sääntö, mikä tarkoittaa rahan käytössä siis sitä, että 80% sun kokemasta nautinnosta tulee todennäköisesti noin 20% sun käyttämästä rahasta. Jolloin sitten taas toinen puoli on se, että jotta sä saat sen puuttuvan 20% siitä nautinnosta, niin sun täytyy satsata 80% lisää rahaa. Ja tässä se pointti oikeastaan on se, että älä säästä siitä 20%, mikä aiheuttaa sen 80% nautintoa, vaan katso sitä 80% rahan käyttöä, mikä ei aiheuta näennäisesti juuri mitään. Ja se niin kuin esimerkki on se, että
Että mullekin tuli aikanaan 5 eri autolehteä, joista totesin, että ne on aika samaa sisältöä. Se paparazzi on istunut siellä pensaassa ja saanut sitä uudesta farmariskoodasta saman kuvan joka lehteen. Ja totesin, että okei, että jos mä valkkaan näistä parhaan lehden, mitä mä tykkään lukea, ja perun nämä 4, niin yksi 1/5 kustannuksesta noin suunnilleen jää ja 80% tiedosta tulee, eli se menee sen Pareto-periaatteen mukaan. Ja nyt se pointti tässä on se, että niin kuin monesti on juuri niin kuin kaikissa lehtiartikkeleissa ja muissa on se, että niin kuin 10 vinkkiä, mitenkä voi säästää. Ja se on vähän se soundi siinä semmoinen, niin kuin, että lopeta kaiken kivan tekeminen, mitä olet vähäkään ikinä tehnyt. Ja sitten seuraavaksi lopetetaan kahvinjuonti ja ulkona syöminen. Ja, niin, ja se ei ole hirveän kestävää kuitenkaan. Niin se on niinku, se kuitenkin lipsahtaa jossain kohtaa sille osastolle, ja siinä käy sitten ihan just samalla lailla kuin sen porkkana vissydietin kanssa, että sitten kun lipsahtaa, niin ei saa päätä pois jääkaapista. Kyllä, ja se on pienet purot nimenomaan. Mulla on siis tällainen nimeltä mainitsematon energiajuoma täällä, josta mä tein TikTok-video vähän aika sitten. Siellä on nyt joku 150 000 näyttökertaa tai jotain. Ihan eka mä voin sanoa, että kun sinne kommenttikenttää tuli ihmiset raivoamaan jotain, että koittaisit sinäkin nauttia elämästä, niin kyllä mäkin noita juon. Että mä tavallaan olen valmis, mä oon ottanut sen nautinnon itselleni. Mutta siinä kun mä laskin, että 10 vuoden aikana vaihtoehtoiskustannus mukaan lukien, niin nämä energiajuomat maksaa se 15 000 euroa 10 vuodessa. Plus on... melkein toinen raha maksan siirtoon. Niin. Se on siis ihan käsittämätön summa. 15 000 euroa päivässä yksi tollainen. Ja toi on vain yksi energiajuoma päivässä. Että sit kun sä otat vielä sen lisäksi vaikka kahvia, sit sä otat jonkun jälkkäripullan ja jotain pikkuturhia asioita, niin siis ne on niin isoja rahasummia, mistä puhutaan, että niillä todellakin on merkitys niillä pienillä jutuilla. Niin, ja se pointti tässä 80-20 säännössä on, että nyt jos se vaikka se kahvijuonti on se tärkeä juttu, niin mene hyvään kahvilaan, ota hyvä kahvi, ota siihen kermavaahtoa ja kaikki strösselit ja hösselit ja kiemurapillit ja pysähdy ja nauti se kahvi. Mutta se, että jos vetää sitä niinku huoltoasemalta pohjaan palannutta pumppukannutavaraa 20 kuppia pahvimukista sillä lailla, että niitä on niinku auton ovikotelot täynnä niitä tyhjiä pahvimukeja, niin en tiedä, että palveleeko se niinku sitä tarkoitusta. Toi on hyvä pointti. Jep. Tavallaan se tietoisuus omasta rahan käytöstä on tosi tärkeää. Ja tähän on itse asiassa, nykyään porkottaa aika hyvässä tilanteessa, koska on esimerkiksi ihan sikana kaikkea tämmöisiä käteviä taloussovelluksia, miten voi niin kuin seurata esimerkiksi, että miten sä vaikka kulutat. Ja mä yhdessä kohtaa innostun näistä ihan sikana, ja sitten mulla oli vähän vaikea valita, että mikä näistä on paras. Ja itse asiassa törmäsin onneksi tuommoisen Sorterin blogiin, oli aika kivasti sitten niin kuin laittanut top 5 tämmöistä taloussovellusta. Että jos joku nyt innostuu näistä, niin me voidaan tien mukaan laittaa vaikka linkki tuohon alle, että käykää tsekkaamassa, koska tämmöiset taloussovellukset jeesaa tosi paljon, että mihin se raha oikeasti menee, ja se tietoisuus siitä on tosi, tosi tärkeää. Kyllä, ja tämähän on niinku nimenomaan sitä, että kun sitä viittii, ei sitäkään tarvitse niinku koko aikaa seurata ja pingottaa. Että se, että kun niinku vaan kuukauden kaksi kattoa läpi, että mitä siellä niinku tapahtuu, niin ymmärtää jo paljon enemmän. Me on käytetty tämmöistä 5 minuutin budjettimallia, jossa avataan muutama eri pankkitili sillä tavalla, että se pankkitili, jollekka palkka tulee, niin siihen jää 60%, ja sitten on oma pankkitilinsä tai joku sijoitustili jossain kaupankäyntialustalla, arvo-osuustili, mihinkä menee 10%, 10% säästöön, että ruvetaan rakentamaan sitä puskuria, 10% kulutukseen, 10% opiskeluun, ja se 60% jää siihen, millä pitäisi se arki pyöriä, ja jos ei se pyöri sillä 60%, niin sitten se niin kuin rumasti sanottuna tarkoittaa sitä, että me eletään liian kalliisti niihin meidän tuloihin nähden, ja edelleen jokainen saa tehdä rahoillaan mitä tykkää, mutta se yleensä tarkoittaa sitä, että sijoittamisesta, säästämisestä ja opiskelusta tuppaa unohtua ne 10%, se kulutus ei kyllä unohdu. Kyllä. Jos me ollaan puhuttu koko ajan niin kuin melkein läpi jakson erilaisista ajatusmalleista, tämähän isolta osin niin kuin psykologia ja miten me pysähdytään ajattelemaan meidän tekoja, niin yksi tällainen, mikä vielä nousi ainakin mun mielestä tosi tärkeäksi tekijäksi, on tuollainen ryhmäpaine. Eli mitä just tuossa pikkasen sivuttiin, se, että niin kuin jotkut näyttää rikkailta tai on niin kuin materiaalistista hyvää, mutta ei oikeasti ole varakas.
niin ootko huomannut paljon niin kuin käytännössä tällaisia haitallisia ajatusmalleja just ryhmäpaineen kautta, että nimenomaan niin kuin näytetään joku valheellisesti rikkailta, mutta sitten niin kuin todellisuudessa ei pystyttäisi, jos se niin kuin palkkaduuni siellä pysähtyy, niin ei pystyttäisi elää sitä kuukautta just. Joo, kyllä. Valitettavasti tätä näkee ja sanotaan, että nuorten ja miksei vähän vanhempienkin, niin pikavippikulttuurihan on hyvin pitkälti niin kuin seurausta tämmöisestä, että kun pahimmassa tapauksessa pariskunta, ne on aina käynyt jossain etelässä ja molemmilla on tili tyhjä ja sitten toinen kysyy, että kai me tänäkin keväänä mennään etelään niin kuin aina ennenkin ja toinen miettii, että tili on tyhjä, että en kyllä kehtaa sanoa, että ei ole rahaa, mutta mennään nyt, kun toi toinen pyytää. Mm. Ja jos niin kuin rehellisesti sanottaisiin, että mulla ei ole kyllä rahaa tänä vuonna lähteä, niin se toinenkin voisi pyyhkiä ottaa, että ei mullakaan. Niin mä veikkaan, että kuinka palauttava se loma on, jos ne molemmat lähtee pikavipille ja miettii koko lomansi, että mitenköhän tämä juttu saadaan maksettua sillä, ettei tästä niin kuin jäädä kiinni, että tämä ei perustunut mihinkään. Ja sosiaalinen mediahan on varsin hyvä paikka ihmisten pullistella kaiken näköisillä jutuilla sillä tavalla, että postataan sinne. Ihmisethän postaa sinne kaiken näköisiä huippuhetkiä elämästä ja sitten taas se toinen ääripää, missä niin kuin kaikki menee ihan päin sitä itteensä, mutta niin kuin siis se, että niin kuin, kyllä, siellähän on helppo mennä kadun varressa nojaa Lamborghiniin ja sanoa, että ostin tästä tämmöisen ja porukka luulee ihan tosissaan, että ei vitsi, että nyt silloin tommonen. Niin kuinka paljon sä uskot, että tämä meidän henkilökohtainen talouskäyttäytyminen paranisi, jos me saataisiin käännettyä kaikille sellainen ajatusmalli, että me ei katsottaisikaan, että on rikas, että tuolla 10 000 Rolexin ranteessa, vaan me mietittäisiin, että tämä kaveri on 10 000 köyhempi kuin mitä se olisi ilman tuota Rolexia. Niin. Tavallaan ei nyt ehkä köyhä, toi oli vähän niin kuin radikaalisti sanottu, joo, mutta sanotaan, niin kuin, että 10 000 vähemmän rahaa, että me käännettäisiin ajatusmalli, että se raha on mennyt jo, että ei se tee siitä rikasta, että hän on tuhlannut sen 10 000. No sanotaan, että jos se ainoa 10 000 roikkuu siinä ranteessa, niin onhan se tietysti vähän haasteellinen tilanne. Toki Rolexin nyt aina, jos se on ihan oikea Rolexi ja se on hyvässä kunnossa, niin sen nyt todennäköisesti jollain rahalla saa vielä myytyäkin, mutta kyllä, tämähän on siis, niin kuin, no, se kollegani totesi joskus, kun oltiin tuolla ennen kuin Nordic Business Forum, eli Nordic Business Forum, niin se oli Suomen yrittäjäyhteisö nimeltään, niin oltiin niiden tapahtumassa puhumassa 700-800 henkeä Jyväskylän paviljongissa, niin totesi omassa puheenvuorossaan, joka päätyi seuraavan päivän Energin aamuun ruodittavaksi, niin totesi, että nuoret käyttää hirvittävän määrän rahaa vaatteisiin, että jotta ne saisi olla edes hetken alasti. Niin tässähän on tämä sama tavallaan logiikka taustalla, että me ihmiset tehdään niin kuin hirvittävä määrä erilaisia temppuja omassa taloudessa, että me jotenkin saataisiin ostettua sitä muiden arvostusta tai jollain tavalla koitetaan miellyttää kanssamatkustajia. Ja tämä tulee niin kuin tämmöisessäkin tapauksessa, että on vaikka mummalta saatu mummon mökki perinnöksi, niin meillä ei ole mitään käyttöä sille, siinä on hirveästi kuluja, mutta sitä ei voida myydä, koska se on mummolta saatu, niin sitä niin kuin halataan ja sitten se mökki mätänee sinne mettään ja sitten ei saa enää myymälläkään mitään. Sitten kun lopulta me raskitaan, niin kuin päästään irti siitä. Et meillä on niin kuin hirveästi erilaisia ajatuksia siitä, että mitenkä meidän pitää toimia tai mikä on sosiaalisesti hyväksyttävää ja se, että kun jokainen rupeisi pelaamaan sitä omaa peliään ja lakkaisi katselemasta, että ainakaan niin kuin jotenkin niin kuin sillä tavalla kadehtien siihen viereen, että jos tuolla on tuollaista, niin mullakin pitää olla. Ja eikö se niin ole, että suomalaiset on ainoa kansa, joka on valmiita maksaa 50 siitä, että naapuri ei saa 100. Kyllä, niin se on. Jep. Nyt varmaan meidän kaikki kuuntelijat on ymmärtänyt, että nyt tunge se ego sinne syvälle ja niin kuin tunteet pois rahasta, että se ei ole se tapa, miten sä vaurastut. Ja nyt toivottavasti tässä kohtaa kaikki jo tietää just tasan, että miten ne vaurastuu, niin hypätään vielä, meillä on pari aihetta käymättä. Ja seuraava on semmoinen, mitä Teemu ja minä ollaan tässä pohdittu, että meille tulee olemaan valitettavasti aika ajankohtainen jossain kohtaa ja meidän ikä liittyy. Ja tämä on meidän eläketurvaan ja nykyiseen eläketilanteeseen ja tämä liittyy myös tähän vaurastumiseen aika vahvasti. Eli meillähän on nyt semmoinen tilanne, että tämä väestörakenne, kuten varmaan monet kuuntelijat tietää, on semmoinen, että meidän jopa pyramidihuijauksen omaisesti rakennettu eläkesysteemi, missä aina se uusi sukupolvi pitäisi olla snadisti suurempi, jotta se voi maksaa sen
vanhempien sukupolvien eläkkeen, niin ei enää toimi, vaan ihmisiä syntyy vähemmän kuin niitä on. Ja tämä meidän nykyinen eläkejärjestelmä on ehkä vähän vaakalaudalla, niin miten sä näet, uskoksä, että vaikka sä voit saada eläkettä ja mitä voidaanko Teemu ja minä sitten saada eläkettä, että kuinka niin kun vaakalaudalla sä itse näet tämän systeemin olevan tällä hetkellä? No sanotaan, että jos jotain eläkettä saa, niin otan sen niin kuin ylimääräisenä bonuksena ja ekstrana. Se, että uskonko mä itse saavani eläkettä, niin en siitä syystä, että mä oon maksanut aina minimi yölliä ja koitan maksaa sitä tästä eteenpäinkin, jos se vaan suinkin on mahdollista siitä syystä, että kun yöllissähän ei ole käytännössä korkoa korolle kasvua ollenkaan mukana. Siinä niin kuin aika ja raha ja vaurastumisesta kolmas elementti puuttuu. Että se on vähän sama kuin säästäisi rahaa pankkitilille eläkepäiviä varten. Niin mä näen, että jos osaa sijoittaa, niin sille rahalle saa paremman tuoton touhuamalla itse sen rahan kanssa. Ja mä oon aina ajatellut niin, että se eläketurva täytyy tehdä itse jostain muualta. Ja jos sattuu jotain saamaan, niin Se on ihan ok, mutta ei se ainakaan niin kuin positiivisesti tule yllättäen se eläkkeen suuruus. Ja toisaalta sitten taas juuri niin kuin mainitsit, silloin 50-60-luvulla, kun eläkejärjestelmä on luotu, niin se on ollut niin, että yksi ihminen on ollut eläkkeellä, kolme on ollut maksamassa. Ja nyt me ollaan jo tilanteessa, jossa taitaa olla kolme eläkkeellä ja kaksi maksamassa. Ja se ei ole varsinaisesti tilanne paranemassa, paranemassa sen suhteen, että kyllä niin kuin ihmisten olisi hyvä herätä tähän ajatukseen, ja nythän tuossa näiden tutkimusten perusteella niin viisikymppisistäkään niin kaikki ei ole vielä edes herännyt miettimään viisikymppisenä sitä asiaa, että pitäisiköhän tälle eläkeasialle tehdä jotain. Kyllä. Joo. Ja sitten ihan niin kuin yhteiskunnankin tasolla tietysti mietityttää se, että en muista tarkkaa prosenttiosuutta, mutta aika pieni osa taitaa mennä niin kuin sitä niin kuin sijoitusten kautta. Eli tavallaan tosi moni maksaa tällä hetkellä eläkkeellä olevien ihmisten eläkkeitä, kun sitten taas jos miettii, että meillä olisi systeemi, että me pystyttäisiin jatkuvasti sijoittamaan iso osa näistä, niin se niin kuin nimenomaan ajan ja korkoa korolle ilmiön takia olisi niin kuin ihan äärettömän iso juttu. Mutta sitä ei ole niin kuin lähdetty toteuttaa. Sitä ei ole lähdetty toteuttaa, ja siinä on tietysti sellainen riski olemassa, että sitten jos sijoitusten kanssa käykin syistä tai toisesta huonosti, niin sille ei niin kuin uskalleta sillä eläkerahalla ihan kauheasti paljon riskiä ottaa. Mutta siinä mielessä tietysti niin se, että kun tätä käännettäisiin enemmän siihen niin kuin ihmisten vapaaehtoiseen muotoon, että saisi vaikka itse vähän samaan tapaan kuin Jenkeissä, niin ihmiset saa itse päättää, että mihinkä sitä eläkerahaa sijoitetaan, eikä niin, että siellä on joku iso instituutio, joka ei oikein meinaa uskaltaa tehdä sillä kauhean isoja peliliikkeitä, tai toki ne sillä varmaan itselleen tekee ihan hyvin rahaa, mutta niin kuin se, että jääkö se eläkkeen saajille se raha, niin se on sitten asia erikseen, mutta kyllä se niin kuin, ja sanotaan, että valitettavasti lainsäädäntö on tässä ollut vähän niin kuin siihen suuntaan, että esimerkiksi tuo vapaaehtoisten eläkevakuutusten myynti pysähtyi lähes kokonaan silloin, kun tuli tämä lakimuutos näihin eläkevakuutuksiin, ja tuli nämä PS-tilit, eli niin kuin pitkäaikaisen säästämisen tili, jossa ei käytännössä ole mitään kuluja, ja se olisi periaatteessa niin kuin hyvä, siinä on veroetu ja samat veroedut kuin mitä oli vapaaehtoisissa eläkevakuutuksissa, mutta vapaaehtoisissa eläkevakuutuksissa oli sellainen ominaisuus, että niissä oli kovat kulut sijoittajalle, mutta niissä oli älyttömän hyvä myyntipalkkio myyjälle, niin siitä syystä niitä myytiin ihan älytön määrä, ja sitten kun tämä sääntömuutos tuli, että tuli tämmöinen niin kuin ilmainen vaihtoehto siihen, niin ihmiset ei osaa ostaa sitä, kun ei sitä kukaan myy, kun ei sitä makseta mitään myyntipalkkioa, mutta sen verran ihmiset ymmärsi, että tämän saman saa ilmaiseksi kuin mitä noi koittaa myydä, niin myynti käytännössä romahti ja lässähti ihan täysin. Niin sitä mentiin vähän niin kuin ojasta allikkoon siinä hommassa. Joo, pakko sanoa, että mua niin kuin tälle etenkin nuorempana, koska Mikko, sulla on niin kuin ehkä joku mahku, että sieltä saattaisi jotain roposia vielä sadella. Teemulla ja mulla se vielä niin kuin pienenee aika kovaa tahtia, kun me saatetaan olla vielä snadisti nuorempia kuin sinä, niin että meidän pitää vaikka meidän palkasta maksaa semmoinen aika merkittävä könttä eläkettä varten. Ja sitten me mennään itse
tavallaan. Me oltaisiin voitu ottaa se könttä ja sijoittaa se ja tehdä sille paljon parempaa tuottoa. Mutta nyt se menee tämmöisille vahvasti reguloiduille instikoille, mitkä tunkee siitä, en mä tiedä mikä määrä, mutta varmaan yli puolet johonkin bondeihin, joiden tuotto-odotus on niinku todella pieni ja minimaalisen määrän indekseihin. Ja sitä rahaa hallinnoidaan tosi huonosti ja plus me ei varmaan ikinä tulla saamaan sitä rahaa takaisin, niin se on tosi, tosi niinku silleen turhauttava tilanne etenkin nuoremmille henkilöille, jotka sitten ymmärtää, että mikä ongelma tässä on. Kuitenkin se sijoitushorisontti on periaatteessa niin kuin loputon. Jos miettii, että eläkesysteemi toimisi silleen, niin kuin toimii, että se oikeasti saa, niin kuin toimisi silleen, että me saataisiin eläkettä ja meidän jälkeiset sukupolvet saisi eläkettä, niin sä tunget sen rahan indeksiin, niin se ei ole niin kuin 60 vuotta se horisontti, joka olisi pitkä, vaan se on niin kuin teoriassa loputon, kunhan nyt nämä niin kuin yhteiskunnat vaan jaksaa porskuttaa. Niin sitä kautta mun mielestä ne riskit olisivat aika rajalliset. Ja niin kun se on mun mielestä outoa, että sitä ei olla niin kun vapautettu yhtään enempää, vaan se tungetaan bondeihin, se tungetaan typerin sijoituksiin, mitkä ei tuota meille mitään. Ja sitten ei minä jäädä roikuttaa rantakalliolle, kun me ei saada eläkettä. Niin, tässä saattaa olla sellainenkin ominaisuus, että nyt jos esimerkiksi eläkerahoja työnnetään valtion velkakirjoihin, niin veikkaisin, että meidän maassa niin ne Suomen valtion velkakirjat on ihan otollinen paikka sijoittaa rahaa siitä syystä, että nykyinen hallitus on kymmeniä miljardia kaupalla niin kuin pistänyt meneen enemmän kuin tulee, että tämä niin kuin tarvitsisi Arkadianmäellä saakka piipahtaa vähän näitä juttuja kertomassa, että myöskin pätee valtion talouteen, myöskin ei voi kuluttaa enemmän kuin tienaa, niin. Se voi olla, että se eläkejärjestelmä on jotenkin samojen kavereiden hyppysissä, jotka toteaa, että laitetaan nämä tänne valtion velkakirjoihin, että saadaan valtiolle rahaa, koska sitä velkakirjan kauttahan se kiertää takaisin. Takaisin. Tässä voi olla jotain tämmöistä, en ole perehtynyt niin tarkkaan, mutta, niin, mutta ihan tällainen niin kuin hihasta ravisteltuna from my Stetson, niin follow the money. Ja toisaalta sitten taas niin. Tähän on myöskin kiertotie se, että ryhtyy yrittäjäksi ja osakeyhtiöllä maksaa itselleen pientä palkkaa ja osakeyhtiöllä maksaa tuotosta 20% veron ja sijoittaa sitä rahaa siellä. Sen jälkeen tietysti, että jos sen firman ja taseen saa kasvaa sillä tavalla, että sä pystyt nostamaan osinkona osan rahasta sieltä pihalle, niin se on verotuksellisesti vähän edullisempaa, plus että ne on siellä sun omassa firmassa ja omassa hoidossa se. Sijoitukset, ja toki tietysti, että jos sä vähänkin nostat palkkaa tai jotain muuta, niin totta kai siitä menee ne eläkemaksut, mutta jos sä pystyt pitämään ne menot kurissa ja maksaa maltillista palkkaa itsellesi, niin sitten tästä niin kuin jollain tavalla jää kuitenkin lopputuloksena enemmän rahaa sijoitettavaksi. Jep, kyllä. Me puhuttiin alkuun vähän, että tuntuu, että ihmiset miettii, että rikastuminen on huijaamista, ja tähän teemoin minä ollaan valittu tämmöinen pikku segmenttijakson loppuun, eli tämmöinen Mikko, onko mielestäsi ok, ja tässä tulee muutama tapa tehdä rahaa laillisesti, mistä mekin ollaan Teemun kanssa kuultu, että ihmiset on valittanut ääneen, että tämä on epäeettistä, ja Teemu voi vaikka aloittaa. Joo, niin, siis tämä on jännä juttu, se ei varmaan aika moni tietää tämän, kun oli tämä niin kuin opintolainan sijoittaminen, siitä on ollut muutamia esimerkkejä, että sanotaan, että Kalle 22-vuotias sijoitti opintolainansa ja nyt hän kertoo, että miten tämä on mahdollista. Sitten nämä Iltalehden kommentit tai Facebook-kommenttikentät on täynnä sitä, että haukutaan Kalleen nyt sitten siitä, että hän sijoitti tämän opintolainan. Niin Mikko, onko sun mielestä ok sijoittaa opintolainaa vai pitääkö minä nyt kuunnella näitä palsta-ihmisiä ja olla sijoittamatta se sitten? Niin, kyllä se olisi ollut varmasti eettisempää lähteä interreilaan ja bilettää ja dokata ne kaikki rahat, niin kuin monella opiskelijalla on saattanut käydä, niin se, että jos joku ottaa lainaa, niin sen jälkeenhän se raha on, siis kyllä lainarahassa on semmoinen ominaisuus, että se laina pitää maksaa takaisin, ja jos tästä pystyy pitämään kiinni, niin silloin ymmärtääkseni sillä rahalla saa tehdä niin kuin parhaaksi näkee, vaikka tehdä tuottoa ja sijoittaa. Ja se on tietysti sitten, jos osaa sijoittaa ja jos saa tuottoa ja on oikeaan aikaan oikeassa instrumentissa liikkeelle ja sitä tuottoa saa aikaiseksi, niin siitä kyllä, siitähän maksetaan veroa ja se hyödyttää meitä kaikkia. Niin. No joo, alkoholistakin maksetaan alkoholiveroa ja kaiken näköistä muuta, että kai se ei sekin tavallaan. Siis
käsittääkseni kuitenkin, niin sun on helpompi maksaa se velka takaisin, jos sä oot sijoittanut sitä, kuin se, että sä oot tuhlannut sen kaiken pois. Niin kyllä, ja tässä oli se kolikon toinen kääntöpuoli, että jos sen häviää sijoittamalla, niin sitten ei ollut, lopputulos on sama, mutta ei ollut niin hauskaa kuin bilettämällä, että riippuu siitä, että osaako sen sijoittaa. Niin, kyllä. Eli sitten siellä on vaan, niinku, onko tämä pieni johtopäätös, että siellä on katkeruutta siitä, että ei osata sijoittaa? Vai, varmasti näin, eikä uskallettu johtuu? Tai ei juolahtanut itselle mieleen, tai sitten on nimenomaan tullut dokattua ne kaikki rahat, ettei sitä jäänyt sijoitettavaksi. Niin ne on menetetty jo, ja sitten siellä huudellaan, kun huomataan, että täällä olisikin ollut oikeasti aika hyvä vaihtoehto. Hmm. Kyllä. Seuraava, ja tästä on mun mielestä tullut lähiaikoina yllättävän paljon keskustelua. Onko sun mielestä, Mikko, ok ostaa sijoitusasuntoja vuokrattavaksi? Joo. Siis niin kuin vuokranantajahan tai asuntosijoittaja, niin sehän tarjoaa jollekin asunnon, joka ei sitä voi tai halua itse ostaa ja haluaa maksaa siitä asumisesta, ei halua ottaa hintariskiä, että nouseeko asuntojen hinnat tai laskeeko ne tai tuleeko siihen asuntoon jotain remonttia itse asuntoon tai taloyhtiöön, niin se, että jos ei kukaan osta sijoitusasuntoja, niin sittenhän niitä ei oikein voi mistään vuokrata, paitsi tietysti sitten nämä ammattiyhdistysliikkeet, jotka tekee sitä samaa ilman verojen maksua, niin niin. Niin, eli väitätkö sä nyt, että jos sä ostat sijoitusasunnon, niin sun pitäisi saada jotain korvausta siitä korkeammasta riskistä, minkä sä kannat vs-vuokralainen vai? Totta kai. Siis niin kuin, eihän siinä niin kuin, en mä ainakaan niin kuin ajattele sitä niin päin, että mä ostasin sijoitusasunnon siitä syystä, että mä saisin maksaa jonkun toisenkin asumisesta. Koska tämä oli itse asiassa mun ja Kevinin saunakeskustelu tuossa. Oliko viime viikolla? Se oli siis hauska, kun me mietittiin, että, niin kuin, että jos sä et saa ostaa kämppää tai sijoittaminen kämppää, niin sekin, että kyllähän kaikki omistunut asunnon niin kuin omistavat on periaatteessa samassa tilanteessa, asut sä siellä itse tai vuokraat sä, mutta siis se, että sä ostat kämpän, vuokraat sitä eteenpäin, jos se ei olisi niin kuin oikein. Tavallaan, että kun on ihmisiä, jotka valittaa siitä, että toisen asumisen kustannuksella tehdään voittoa, niin nyt siis mä tässä vaan mietin, että jos tämä ei olisi ok, niin asuisiko kukaan niin kuin missään, koska eikä meillä olisi niin kuin asuntoja tai taloja, jos kukaan ei saisi omistaa niitä, niin toi olisi aika niin kuin huonoa bisnestä. No joo, ja sitten me tullaan tavallaan siihen, että jos sä ostat asunnon sellaiselta alueelta, missä on niin kuin muuttovoittoa sillä tavalla, että ihmiset pakkautuu sille samalle alueelle ja sä myyt sen pari vuotta kalliimmalla, niin onko se sitten oikein? Mm. Niin vai pitäisikö se sitten vaan niin kuin vaikka alueen hintataso on kovempi, niin myydä samalla rahalla pois, ettei kellekään tule paha mieli? Niin just tuntuu, että nämä perustuu tämmöiseen niin kuin nimenomaan kateuteen aika usein tai jonkinnäköiseen mustasukkaisuuteen tai johonkin tämmöiseen, että siinä ei ehkä ole välttämättä sen niin kuin empaattinen agenda, mitä usein puhutaan, että siinä on taustalla. Ja tämäkin kysymys ja oikeastaan tämä koko loppusegmentti lähti siitä, että mä näin tämmöisen TikTokin, missä joku ihminen puhuu, että on epäeettistä tehdä rahaa muiden ihmisten niin kuin pakollisilla tarpeilla, eli vaikka ruoalla tai vedellä tai asunnolla. Kannattaa varmaan mennä sinne marketin aulaan huutaan ensimmäisenä, että kyllä nekin siitä jotain voittoa tekee. Niin. Kyllä, mutta oli mun mielestä tosi mielenkiintoinen vaan, että se osoittaa ehkä tietynlaista niin kuin ymmärryksen puutetta myös talouden toiminnasta, että jonkun pitää maksaa se lystit, tai jos ei maksa, niin sitten tavallaan jonkun pitää kuitenkin tehdä ne palvelut, tuotteet ja rakennukset rakentaa, ja jos tavallaan se raha ei pyörä systeemissä, niin se koko pohja menee siltä, ja sitä kautta myös niin kuin se on vähän paha tavalla ruikuttaa siellä systeemin niin kuin yläpäässä siitä, että pitäisi saada kaikki ilmoitteeksi, joku on kuitenkin tehnyt sen pohjaduunin sulle. Niin siis en tiedä teistä, mutta en itse ainakaan olisi metsästämässä ruokaa viljelemässä tai rakentamassa taloja, jos kukaan ei suostuisi ostaa niitä. Silloin ne täytyisi vaan rakentaa omistaa. Ja viljellä pelkästään itselle ja syödä kaikki. Niin. Mutta mä veikkaan, että siinä olisi sittenkin joku jonkun pesäpallomailan kanssa aidan takana huutelemassa, että en viitti itse tehdä mitään muuta kuin vetää sua turpaa, mutta porkkanoita tekisi kovasti mieli. Niin. Kyllä. Se on varmasti sitä eettistä viljelyä. Niin. Jep, hei, onko verosuunnittelu sitten ok
niin kuin esimerkiksi osakeyhtiön kautta, että siellä on erilaisia tapoja niin kuin pikkasen manipuloida tulosta tai jotain muuta, ei mennä siihen syvällisesti, mutta niin kuin, onko se ok? Sama segmentti edelleen. Niin, siis se pointti tässä on se, että kun monesti on vaikka kaksi eri tapaa tehdä se sama asia, ja se, että niin kuin, jos niissä on erilainen verokäytäntö, niin se pointti on siinä, että otetaan ensin selvää, että jos mä teen näin, niin siitä seuraa tällainen verotus, tai jos mä teen näin, niin siitä seuraa tällainen verotus, ja etukäteen mietitään, että okei, kummalla tavalla meidän kannattaa toimia, ja sitten tietysti valita siitä plussat ja miinukset, ja siis tässä on niin kuin näin yksinkertaisia asioita, mitä ihmiset ei mietin niin kuin tavallaan verosuunnitteluksi tai tämmöiseksi niin kuin verojen optimoinniksi, niin se, että just, että jos asut omassa asunnossa ja jos asut siinä yli 2 vuotta niin kuin keskeytyksettä, niin se myyntivoitto on verovapaa. Tämä on kaikille tiedossa oleva niin kuin, tai verottajan sivulta löytyvä säännöstö, ja se, että jos sä oot myymässä asuntoa, ja ostaja löytyy sille ja sanoo, että mä haluan ostaa tämän, niin se, että sulla on vaihtoehdot, että sä sanot, että tehdään kauppa tällä viikolla, tai tehdään kauppa ensi viikolla, koska jos me tehdään tämä vasta ensi viikolla, niin se mun 2 vuotta tulee täyteen. Toisessa sä maksat veroa, toisessa sä et maksa veroa, niin kyllä mun mielestä niin kun siinä kohtaa kannattaa miettiä, että sanoo ostajalle, että voidaanko tehdä kaupat ensi viikolla. Ja sillain ne niin kun, toisaalta tätä paheksutaan ja sitten kuitenkin niin kun bussilasteitaan ihmiset ryntää hakee Virosta, Eestistä halvempaa kaljaa. Et miten se voi tulla halvemmaksi, jos se tehdään niin kun Suomessa ajetaan rekalla Eestiin ja sitten se tuodaan henkilöautolla sieltä koppakerrallaan takaisin, niin miten se voi olla verotuksellisesti halvempaa? Niin se, että ihmiset tekee tämmöistä vero-optimointia joka tapauksessa. Niin. Kyllä. Pientä kaksinaismoralismia siinä, kyllä. Hei, meillä alkaa olla jakso pikkuhiljaa päätöksessä. Meillä on aika klassikoksi muodostunut kysymys tähän loppuun. Mikä on, Mikko, sun mielipide kryptovaluutoista, etenkin bitcoinista? Sanotaan, että pelikenttähän on laajahko. Kryptoja on olemassa ihan älytön määrä ja sanotaan, että se vaatii niin kuin ihan samanlaista opiskelua kuin mikä tahansa muukin. Epäilen, että ollaan sillä saralla aika alkuvaiheessa ja niihin sijoittaminen on vielä hiukan työlästä ja monimutkaista ja vaatii liikaa teknistä osaamista, jotta siitä tulisi niin kuin tämmöinen niin kuin läpi kansan menevä tuote, että kun ensin tarvii olla joku, mistä niitä ostaa, sitten täytyy olla toinen paikka, missä niitä säilytetään ja sitten niin edelleen, jos sä haluat vaihtaa niitä jotain vähän eksoottisempaa kolikkoa toiseksi, niin sitä joutuu oikein googlailemalla etsiin, että missä se mahtaa onnistua. Ja pitkän aikaa niin kuin ajattelin itsekin sitä, että joku ensin keksi bitcoinia ja sitten siitä on tehty 30 000 kopioa, mutta kun vähän raapasee pintaa syvemmälle, niin kyse ei olekaan siitä, että se on niin kuin, tavallaan, niin kuin, tätähän voisi niin kuin ajatella vähän samaan tyyppiin kuin osakemarkkinaat, siellä on joku projekti, mitä niin kuin monessa tapauksessa projekti, mitä niitä kolikoita myymällä sitten rahoitetaan ja sitten jos se projekti onnistuu ja sillä saadaan tehtyä tuottoa, niin sitten se kolikon arvokin nousee. Niin kuin mahdollisuuksia on, liikkeet on tosi rajuja siinä mielessä, että niin kuin varsinkin jos se kassa on hiukankin suurempi, niin siellä niin kuin tapahtuu. Olen nähnyt sivusta ja katsonut meidänkin asiakkaita, jotka osa on tehnyt satoja tuhansia, osa on tehnyt kymmeniä miljoonia rahaa sillä. Ja se, niin kuin, vielä se hankaluus on tavallaan niin kuin siinä, että kun niiltä kysyy, että no, mikä on se seuraava juttu, niin kukaan ei, tai siis kaikilla on mielipide, mutta kukaan ei tietysti ihan varmaksi pysty sanoa, mutta tuskin toi siis niin kuin, sanotaan, että se mikä tässä niin kuin itseä vielä ihmetyttää on se, että kun on tavallaan niin kuin pankkimaailma on älyttömän hyvä bisnes ja isojen poikien hallussa, eli elitin hallussa, niin se, että luopuuko ne nykyisestä rahajärjestelmästä ihan noin vaan, ymmärtääkseni siellä ollaan kaiken näköisiä kryptoja kyllä kehittelemässä sielläkin puolella, mutta niin kuin sanotaan, että kyllä tässä niin kuin aika kauan menee ennen kuin plus 40-vuotiaat niin kuin sujuvasti puhuu kryptoista ja sijoittaa kryptoihin, niin
mutta tota, ja plus 60 opiskelee vieläkin etämaksua ja nettipankkia, niin, niin on tätä. Vähän täytyy vielä niin kuin helpottua sillä, että saadaan tämmöisiä niin kuin yhden luukun palvelupisteitä, että täältä saa kaikki, mitä tarvit. Ja. Kyllä. Alright. Potentiaali löytyy, mutta vielä vähän liian kaukana nykyhetkestä. Potentiaalia on, ja nythän markkina on tullut aika rajusti alaspäin, että osa varmaan karsiutuu, mutta sitten kun se seuraava nousu lähtee, niin. Siinä varmaan jollain kannattaisi olla vähän mukana. Kyllä. Jakso alkaa lähestyä nyt loppua, mitä me melkein tunti 15 ollaan tässä jo nauhoiteltu, mutta aika monen nopea, kun on hauskaa. Tässä kohtaa on pakko kiittää kaikkia kuuntelijoita ja Mikko sua, että olit täällä jakamassa mahtavia viisauksia. Jos jaksoitte kuunnella tänne asti, niin tykätkää videosta ja laittakaa meidät seurantaa. Ja nyt Mikko, sä voit vielä... Antakaa vielä tähän, ennen kuin Mikko saa kertoa pluginsa, niin antakaa muuten niitä tähtiä Spotify. Siellä on kiva, kyllä. Ei nyt ihan uusi ominaisuus, mutta melko uusi, niin sieltä voi... Toivottavasti tykkäsitte, niin antaa hyvät arviot. Me ollaan erittäin kiitollisia Kevin. Antakaa 5 tähteä, niin meille tulee hyvä mieli. Ja Mikko, missä sua voi seurata? Mistä sut löytää? Kerro meidän kuuntelijoille nyt vielä. Kyllä, niin kuin Mikko Sjögren nimellä löytää aika monesta sosiaalisesta median kanavasta ja samalla tavalla myöskin Varapuu nimellä. Ja varapuu.fi on sitten tuota www-sivuitte, mitä tuota, jos haluaa sitten katsoa, että minkälaisia tuotteita ja palveluita meillä on valmennuspuolella tarjolla. Että löytyy, järjestetään ihan tapahtumia, missä pääsee tapaan samanhenkisiä ihmisiä ja myöskin sitten tuota verkkokurssina ja muuna sisältönä löytyy näitä meidän juttuja. Löytyykö sinulta kirjallisuuttakin vielä sitten ihan kyllä, päälle? Täällä on pari kirjaakin löytyy hyvin varustetuista kaupoista. Pitäisi löytyä tunnetaloutesi ja vaurastumisen reseptit. Ja jos ei kirjakaupasta tai kirjastosta löydy, niin Varapuun sivulta pitäisi sitten kyllä löytyä. Tykkäsin tuon ekan kirjan nimestä. Tämä oli hyvä nimi. Joo, mutta hei Mikko, kiitos älyttömästi. Tämä oli suuri ilo meille ja... Kiitos kuuntelijat ja me nähdään ja kuullaan ensi jaksossa. Oikein paljon kiitoksia myöskin teille. Tämä on aina mukavaa, kun pääsee lempiaiheesta juttelemaan. Kyllä. Yes. Kiitos. No, kiitos ja moro. Kiitos, moro.